Herkullista olutta. Tässä olisi oikein mainio grillauspaikka. Nom. Olemme tänne kokoontuneet tänään hyvästelemään vanhan ystävämme, eli Rainbow Kuparin. Ai että on se kaunis. Kuunnelkaa Kuparin sulosointuja. Ai että. Mä tulin tänne niinku lukeen tarinoita ja kattoon kuvia ihmisten kuparireissuista, mutta mun kuvausvalo on mun puhelin, niin miltä vitun laitteelta mä luen ne jutut. Tällä kertaa ei olla lintutornissa grillaa. Onks täällä joku, mistä tää kuuluis sytyttää? Näin! Kaunista. Hyvin kaunista. Toivotaan, että se syttyy siitä. Mulla ei mennä mitään hajoa, toimiiks toi oikeesti. Okei, lue taas nyt näitä ihania tarinoita näistä kuparioluista. Tuohan pysyy, mutta merkki vaihtuu Cooperiksi. No, ainakaan se ei ole enää kuparin värinen, niin ei sitä voi sanoa kupariksi. Ai no mitä helvettiä! Äijät ihan oikeesti! Tää videon budjetti on 12 vittu euroa, mä ostin vittu kertakäyttögrillin, mä ostin vittu pekonia, mä ostin vittu grillitassoja, mä ostin yhden kuparin. Ja sitä äijät kertoo mulle, että ei se vittu kupari ole edes lähössä, se on vieläkin vittu ruskee. Niinku mikä vittu teidän ongelmaa, miksi te ette kertonut mulle aikaisemmin, että ei se kupari edes muutu mihinkään, se vaan vittu vaihtaa nimeä. Vittu kukaan ei huomaa. Kukaan ei huomaa, mä oon aivan turhaan grillaamassa. Siis aivan turhaan grillaamassa, enkä ole edes lintutornissa. No mut kuitenkin, me voidaan pitää tää yhteinen lämmin hetki ja grillata täällä yhdessä. Meillä on täällä grillitassuja, meillä on täällä halvinta paskinta pekonia. Mä voisin lausua muutaman kauniin sanan kuparioluesta. Kupari, emme juoneet sinua, koska olit hyvänmakuinen olut. Joimme sinua, koska et maistunut pahalta. Mutta nousit päähän. Oi kupari, maistut hyvältä oluelta, johon on lisätty 90% vettä. Oi kupari, sinä vetinen leipä. Mä pyysin kuparista muistovideoita, niin mun mielestä tässä on aika hyvä tarina. Ensin äijä on silleen, no niin, ilta lähtee tästä, Rainbow Kupari auki. Sit seuraavaksi, siellä on kytät. Kuinka monen ilta on päättynyt noin? Nämä kuparitölkit oli jotenkin erityisen herkkiä hajoamaan mun mielestä. Se hajosi aina pussiin tai reppuun jne. Siihen aikaan kun kuparia alettiin myymään, olin löytänyt mun vanhan videokameran ja sain idean, että kuvaan kaiken maailman kalluiluja viikonlopulta ja muista menoista kavereiden kanssa sellaisia lyhyitä 30 sekunnin viiva 1 minuutin klippejä. Ja kun tasan vuosi on kulunut, pidetään illanistuaiset ja katsotaan kaikki matskut, mitä on saatu talteen. Noin 9 kuukauden edestä saatiin kuvattua tosi paljon hauskoja pätkiä ympäri vuotta ennen kuin eräs aamu heräsin krapulassa ja etsin videokameraa. Kuumotti aina, että sen hukkaa johonkin baarin tai muualle. No se kamera löytyy kestokassin pohjalta rikkoutuneena ja tyhjäksi vuotaneena kuparitölkin vierestä, eikä enää koskaan lähtenyt päälle. Kupari tappoi tämän kameran. Oli vaan niin perkelee hyvä. No ei kyllä ole. Ei kyllä vittu ole. Ei ole. Mun lämpimin muisto tosta paskasta on, kun kuulin, että se lähtee kaupan hyllyiltä. Kyllä, on se kaunis se kupari. Muten Chivi, mulla on tää sun imen paistin lastapaska vieläkin. Tai nää pihdit. Meinaan, sanon teille nyt katsojille, älkää vittu ostako näitä vitun muovisia pihtejä. Näille ei saa mistään kiinni. Ne on ihan, siis ihan munattomat pihdit. Ihan munattomat. Et Chivi voi hakea ne takaisin, jos huvittaa. Et saa metalliset mieluummin. Ei roskata luontoa videolla. Roskataan sitten kun kamerat ei kuvaa niin luontoa. Tunnelmallisen takkatulen ääressä. Kuunnelkaa, kuin se on tunnelmallinen. Minun ystäväni joi tuota 4 kuukautta putkeen, ja nyt hän on mierisairaalassa. Se on hyvä. Juoppohullu sittaa different oikeesti. Muistan sen päivän kuin eilisen, kun ystäväni ja minä päätimme kokeilla Rainbow Kupariolutta. Kaadoimme sen värikkääseen mukiin ja tunsimme olemamme oluen taikurit.
Ensimmäinen sijamaus sai meidät väittämään, että maistamme varmasti auringonlaskun säteitä ja sateenkaaren värejä. Tai sitten se oli vain monta kuparia aivoissamme. Istuimme takapihalla, ympärillämme kynttilöitä ja tähtitaivasta ihaillessa. Olimme vakuuttuneita, että Rainbow kupari ollut teki meistä filosofisia neroja. Yhtäkkiä aloimme suunnitella aivan uudenlaisia kuparipohjaista valuuttaa maailmalle. Ja nauru repesi, kun yritimme keksiä sille nimeä. Kuparikolikot kuulosti meidän mielestämme nerokkaalta. Seuraavana päivänä heräsimme kuparikolikkoina hajautuneessa järjestelmässä nimeltä Kuparivallankumous. Huomasimme, että aika monet olivat liittyneet mukaan ilman, että edes muistimme, miten se tapahtui. Rainbow Kupariolut oli tehnyt meistä vahingossa kuparikeisareita. Vaikka valuuttaamme ei koskaan päässyt maailmanlaajuiseen käyttöön, muistimme sen päivän hymyillen ja jatkoimme elämäämme. Sillä oli selvää, että kuparikolikoilla ei ollut paikkaa modernissa taloudessa, mutta ainakin se oli hauskaa kupariajan vietettä. Oikein kaunista. Okei, nyt jos me katsotaan tätä tarkkaan, meillä on yksi ja sitten kaksi liekkiä ja tuossa keskellä käy välillä kolmas, niin nyt me pistetään niitä grillitassuja tähän. Kattokaa niitä herkkutassuja. Nam nam. Sinne niin. Herkku ja herkku. Mun lämpimin muisto oli se, kun olin pieni, niin iskä joi noita aina jotain 2 jätesäkkiä per viikko ja sain palauttaa ne kauppaan. Ai vittu, sulla on ihana faija. Käy kiittään sun faijaa siitä, että se juo niin paljon olutta. Mistä puheen ollen meidän pitää muistaa juoda tätä olutta. Ai että on se kupari vaan niin vitun keskenkertainen halpa olut. Ai että tää maku, mikä on niin kuin hyvä olut, mutta sillei 1/4 siitä hyvän oluen mausta. Toi vaan on niin vitun vetistä. Niin vitun vetistä paskaa. Tällä kaljalla vedin ekat kännit ikinä ja sammuin Prisman parkkihalliin. Millaista oli nukkua Prisman parkkihallissa ja ennen kaikkea millainen oli aamuherätys? Siinä se on. Meidän kuparioluen hiillos. Ei oo ees kuparioluen hiillos, mä en tiedä mitä vittua mä sepaan. On se hienoa olla täällä grillaamassa, kuulkaas pojat. Tulee vittu savut silmiin. Onneksi meitse ei oo mikään noobi, mä oon tottunut ottaan savut. Mä otin nää kummatkin, koska näitä tarvitaan. No tietää lintutornitarinasta, muille ei kerrota. Se lintutornihan oli siis poltettu 3 kertaa. Minä poltin sen kerran. Nyt ne oli rakentanut sen uudestaan. Ja sen sijaan, että pelkästään sen lintutornin lattia olisi puuta, koska sehän ei siis palannut kokonaan palo, pelkästään lattia, niin nyt se koko lintutorni on puuta. Siitä tehtiin paljon isompia, se on nyt kokonaan puuta, eikä pelkästään lattia, että se voisi nyt polttaa kokonaan. Siitä ne tulee ne meitsi vittu grillitassut. Toi yksi on niinku palanut, se oli suoraan siinä liekissä, mut muuten noi oli ihan raakoi. No niin. Meikä poika täällä vähän lämmittelee käsiä me tässä, no niin. No niin, tervetuloa takaisin tänne Jusukokkaa. Meillä olisi täällä, onks tääkin Rainbow? Joo, tää on Rainbow Pekoni viipaleet. Eiks ne lopettanut kaikki Rainbow-tuotteet, niin ei tuu näitäkään enää. Mä kuulin jonkun äänen, täällä on joku vitun karhu saatana tulee syömään mut. Etetään sinne letku. Tää ei sitten noudata mitään hygieniastandardeja, että meitsi läpi tota raakaa lihaa samoilla käsillä, millä mä tuun syömään sen raan lihan. Tai kypsennetyn, no saattaa se vähän raakaa olla. Oi vittu, se tippu maahan. Kyllä mä sen silti syö. Aloitetaan tästä palasta. Kattokaas nyt. Noi mustat kohat aiheuttaa syöpää, mutta ne on rapeita ja ei tää ollut mikään kisa siitä, kuka elää pisimpään, vaan elämä oli kisa siitä, että kenellä on eniten bitcoineja. Pienet karstat siitä vaan. Toinen pala, mikä oli valmis, se tippui kanssa maahan. No kyllä mä sen silti syö. Hyvä. Mitähän verottaja kysyy, kun pistän verovähennykseen kertakäyttögrillin? Mitä noin grillitassuja ja paketin pekonia ja yhden oluen? Joo, verottaja. Nää oli pakollisia mun kuparin muista videolle. Mä en halunnut vain lähteä grillaamaan. Tässä ois taas herkkupalaa. Tällä kertaa ei tip... Vittu! Se on desinfioitu, kun sen kävi grillissä. Sä paitsi, ei tää maa täällä keskellä mettää yhtään likasempaa kuin missään muuallakaan. Mä söin kuitenkin pienenä lunta, mulla on hyvä vastustuskyky. Mun pekoni sytty palaan. Niin kuin legit se rasva palaa. Kuten huomaatte, mun pekoni syttyi palamaan.
Kattokaa sitä. Mun pekoni palaa. Se palo poikki. Hei. Mun pekoni katoo, vittu, se palaa pois. Kattokaa tätä! Miksi sinä palat? Mitä vittua? Lopeta! Saatana. Vitun rasva. Mun koko vitun toinen pekoni palo. Sitä ei vittu ole enää. Onko tää nyt vittu sitten fresh? Saatanan paska. Ai, se ei edes lennä, se jää siihen vittu jumiin. Siinä niin vittu, vitun pekoni. Vittu! Saatana. Tää ei oo ihan hirveen fresh. Jo nyt mun kaljatkin kaatu. Voi saatana. Jo kyllä mä sen silti syö. Suolistosyöpää odotellessa. Tää on kyllä tosi palannut. Aivan vittu hiillosta koko paska. Nää rupes maistumaan ihan kuuselle. Tiputinks mä tän maahan? Tää maistuu ihan kuuselle. Hyi vittu. Pekoni saatana. Pekoni. Jos jotain tässä oluesta pitää sanoa, niin se on se, että tää loppuu kyllä aina kesken. Yhden grillitassun jätän metsän eläimille, eikä ei naapurin koiralle. Tää on vähän ruoan haaskausta, mutta mä heitän tän viimeisen grillitassun tänne metän eläimille. Tää nyt on vähän, no, en mä nyt tiedä, ei se nyt sinänsä ole ruoan tuhlausta, että joku se niinku syö sieltä kuitenkin, mutta on ehkä enemmän mun rahojen tuhlausta. Ei edes lentänyt kauas. Sitten meidän pitää miettiä, millä me vittu sammutetaan tää vitun grilli. Näin. Ei, tähän toimi ihan helvetin hyvin. Kannattaa grillata talvella. On hyvät kelit sammuttaa se grilli. Eiköhän tää video ollut kuitenkin tässä. Me itse tässä keräilee tavarat ja sammuttaa tän grillin ihan kaikessa rauhassa, mutta hyvästi kupariolut, vaikka et oikeesti lähekään. Muutat vain olomuotoasi, mutta olemme varmasti kaikki täysi-ikäiset suomalaiset, ja miksei jotkut alaikäisetkin, viettänyt parissasi monta hyvää hetkeä. Että yksi tykkäys on yhtä kuin yksi kupariolut. Ja tilatkaa kanava, koitetaan saada 100 000 tilaajaa täyteen. Tavataan seuraavassa videossa. Kiitos ja moi!